Loppuu vittu. No niin, te kuolette. 3. Te kuolette. No niin. Appi sille. Nyt vittu kattaa se. Jebu! Jebu! Vittu, jebu, vittu! Peräinen enää hiusmeren seasta herää, et mä lähtemästä estää. Kuoliks sä? Ja jos tämä on viimeinen tanssi, ole kiinni. Käät ylös! Joo, kädet ylös, PDV mulla. Joo, pea rärpeä, noniin. Ei oo metsä. Apua sä et oo. Näytä kenestä hullennut silloin, näytä vielä kuinka paljon sulle merkitsee. Vaikka tämä on viimeinen tanssi ja sen jälkeen sut päästän pois, luo parempia. Mitä Aarte kuoli? Koska ansaitset sen. Alibaba. Mikäs sun syy? Rakas, tämä on viimeinen tanssi ja sen jälkeen sut päästän pois, luo parempia. Koska ansaitset sen.